Viimeistä edellinen kamassi kuoli 5 vuotta sitten ja siitä lähtien keskustelee Klaudia Plotnikova Abalakovon kylässä Sajanin vuoristomaassa kamassien kielellä enää vain Jumalan kanssa, jonka hän varmasti uskoo ymmärtävän tätäkin kieltä. Tämänkin maan kieli on laulun tuulessa tavoitellut itselleen ikuisuutta. Se kieli on vanhempi kuin mikään kirjoitettu historia. Tänne Tanguvuoren juurelle sijoitti Castrén suomalais-ugrilaisten alkukodin. Aasiasta on lähtöisin se kansa, sieltä sen tulo selvästi alkoi, lauloi 100 vuotta sitten kansanlaulaja Aleksi Leppänen. Tässä elokuvassa mekin yritämme tunkeutua uralilaisen kieliryhmän lähteille ja seurata suomalais-ugrilaisten ja samojedien heimojen aineellista ja henkistä kehitystä sekä selvitellä niiden 1000-vuotisia vaellusteitä oletetusta alkukodistaan Itämeren ja Tonavan äärille. Ihminen on elänyt jo 1 000 000 vuotta, mutta tähän asti hän ei vielä ole ehtinyt. Tässä on mannerjäätiköstä vapautuva Eesti 12 000 vuotta sitten. Se odottaa meitä vielä 35 vuosisataa. Jokainen sekunti kellossanne vastaa 1 vuosisataa tällä kartalla. Mannerjäätikkö perääntyy Suomenlahdelle ja Pohjois-Uralille. Sen kintereillä liikkuu vanhemman kivikauden metsästäjä, tämän päivän 23 Uralin kansan kaukainen edelläkävijä. Heimoja yhdistää Uralin kantakieli, missä jo esiintyvät meidän päiviimme säilyneet sanat nuoli, suksi, soutaa ja useat puiden nimet. Eestin kuusk on Suomessa kuusi, Mordvassa kuus, kominkielessä kos, Obin äärillä kut tai kua, jeniseillä koode ja sajaanien kielessä kod. Asutuksen laajentuessa erkanevat Kaakosta samojedien esivanhemmat. Uralin kantakielestä syntyvät samojedien ja suomalais-ugrilainen kantakieli. Suomalais-ugrilainen aika 6000 vuotta sitten. Tärkeimmäksi elinkeinoksi muodostuu kalastus. Suomalais-ugrilaiseen kantakieleen tulevat lisää peni, vasara, sarvi, aitta sekä eno, minia ja vävy, jotka kertovat työn tuottavuuden ja yhteiskunnallisten suhteiden kehittymisestä. Historian kulku muuttuu selkeästi tajuttavaksi. Koillisessa eroavat ugrilaiset, unkarilaisten ostjakkien ja vogulien esivanhemmat. Suomalaispermiläinen kausi 4500 vuotta sitten. Kantakieleen tulevat lisää hevonen, riihi ja nisu. Vesilinnun kuva jää keskiajalle asti heimokansujen tunnukseksi. Kantakansasta eroavat permiläiset. Itämeren suomalaisten volgalainen aika 3500 vuotta sitten. Heimot ovat tulleet Itämeren rannikolle. Kantakansasta eroavat tseremissit ja mordvalaiset. Itämeren suomalainen aika, kehittynyt maanviljelys. Naapuruus balttilaisten ja germaanisten heimojen kanssa, kosketus slaavilaisiin, kauppasiteitä antiikin maailmaan.
Osa ugrilaisista heimoista vetäytyy yli Volgan ja Karpaattien Tonavan rannoille. Uralilainen aikakausi. Samojedeja ja suomalais-ugrilaisia yhdistää uralilainen kantakieli. Tältä ajalta ovat peräisin sekä Eestin Pystkota että Neenetsien Mja ja Itämeren suomalaisten Maja. Kahta ensimmäistä seivästä kutsutaan Neenetsien kielessä maakodaksi. Maakota on 6 puuta, 6:sta on muodostunut asumuksen symboli. Viimeiseksi pystytetään tulisiaan viereen pyhä pylväs, Simsa, suomalais-ugrilaisen luomistarinan maailmanpatsas, taivaankaaren tuki, avaruuden akseli. Samojedit kesyttivät poron kaukana etelässä Sajanien vuorilla, missä sitä käytettiin ratsueläimenä. Arktinen poronhoito alkoi sen jälkeen, kun samojediheimot olivat siirtyneet tundraseuduille meidän ajanlaskumme ensimmäisinä vuosisatoina. Samojedien kintaita ja nahkasukkia alettiin koristella erilaisin kuusenoksa, ketunjälki ja karhunjälkikuvioin. Näissä nimityksissä elää muisto metsistä, nykyisten tundra-asukkaiden muinaisesta kotiseudusta. Samojedien nahkamosaiikkien pääasiallisena innoittajana oli kuitenkin peura, elämän ylläpitäjä, joksi tätä mainittiin. Pohjolan kaukaisia rantoja tutki jo vuoden 875 paikkeilla kuuluisa merenkävijä Otter. Hän onkin ensimmäisenä viitannut sikäläisten kielten ja suomen kielen sukulaisuuteen. Suomalais-ugrilainen aika 6000 vuotta sitten. Palearktiseen elämänmuotoon sekoittuu ugrilaisten maassa vaikutteita eteläisestä kulttuurista. Kalastustavat ja ammattisanat juontavat juurensa suomalais-ugrilaiseen aikaan. Ostjakkien merta punottiin lehtikuusesta tai kuusesta veistetyistä päreistä, jotka sidottiin yhteen pajunkuoresta tehdyn köyden sisäkielen avulla. Kala on kaasumimurteessa kul ja joki joghan. Kesäkuukaudet asuu kalastajaperhe kesäkodassaan aivan joen äärellä. Aleksei Lasjanov kovertaa haapionsa 35 sentin läpimittaisesta haapapuun rungosta. Veneen kokassa on nuora, sitä käytetään myös laahuksena. Höyrystämisen jälkeen taivutetaan laitoja ulospäin. Eesti ja Suomi ovat tämän alkukantaisen venetyypin esiintymisen läntisenä rajana.
Ugrilaisten merkittävin saavutus ovat ristinurkkaiset hirsirakenteet, jotka täysin puuttuvat muilta pohjoisen kansoilta. Paikoilleen asettuneiden kalastajien ensimmäiseksi pysyväksi rakenteeksi tuli paaluaitta, elintarvikkeita ja talvivarusteita varten ostjakkien hloppas. Tästä on kehittynyt savupirtti ja koko metsävyöhykkeen myöhempi puuarkkitehtuuri. Hloppasta kannattavat kuusipuiset paalut, räystäslautaa kuusen juurista tehdyt koukut. Outo on Siperiassa ostjakkien kenttäliesi. Se on kotoisin Aro-alueilta, esiintyy Keski-Aasian madjaareilla, ostjakkien oletetuilla sukulaisilla ja kertoo siten ugrilaisten läheisistä yhteyksistä eteläisten kulttuurien kanssa, mutta myös tarkoituksenmukaisuuden väistymisestä tottumuksen tieltä. Tätä kaunista venettä nimitetään aihoopiksi, sen raaka-aineena on seetrimänty. Nikita Jernohov on 79 vuoden ikäinen. Nuorena häneltä meni tämä veneen ompelemiseen 1 päivä. Nuorena hän on myös metsästänyt karhuja. Nyt suojelee karhun hampaista tehty taikakalu häntä vain luuvaloa vastaan. Vene ommellaan kokoon vedessä keitettyjen seetrimännyn juurisäikeiden avulla. Veneentekijämestarin työkaluina ovat kirves, pora, naskali ja veitsi, jotka ovat peräisin suomalais-ugrilaisilta ajalta. Kaaripora on ostjakkien kielessä puur, kaaden jänne eli kieli on keel. Ommel pingoitetaan lehtikuusesta tehdyn kiilan avulla, minkä voitelemiseen Jernohov käyttää kalan rasvaa, joka on ostjakkien kielessä voi. Koivun tuohesta tehty päiväkehto. Sen koristelussa näkyvät eteläisten maiden aiheet, tarun kaksipäinen lintu, katyhon voi. Surma on myös ostjakkien kielessä surm. Myös miehet, muinaiset, maanalaiset tahtovat juoda, kalastaa, maata ja ostjakki pitää huolta esivanhempiensa hengistä. Hlönhot, yhteisön uhripaikka ja nälkävuosia varten talletetun yhteisen omaisuuden kätköpaikka. Naapurikansojen kansantaru ympäröi pelottavan rakennuksen kananvarpailla. Shamaani on ostjakkien kielessä noait, noita. Karhu on muinainen toteemieläin ja esiäiti ja vielä enemmän
metsien ylhäisin ja koskemattomin olento. Jos metsästäjä sattuu sen kohtaamaan, on hänen 5 päivää pyydettävä sovitusta loitsuten ja taikoen. Karhun peijaisia vietetään ensilumen tullessa. Tarpeen vaatiessa säilytetään karhua pysyvässä huurteessa. Merkkejä tästä löydämme Kalevalasta, mutta myös Eestin ja Suomen joulupukki, joulukarhu ja haikara leikeistä. Viimeinen yö. Haikara pelottaa karhua, kotiväki suojelee. Viisikielinen kansansoitin Naras Juh. Kaikille on selvää, että karhu osui varomattomuuttaan hirven pyydykseen. Karhunkin pitäisi se käsittää ja mennä sovinnolla esivanhempiensa luo. Ugrilaisten eroamisen jälkeen kehittyi lännenpuoleisilla alueilla yhteinen permiläinen kantakieli. Samankaltaiseen päähineeseen viittasi jo Prokonesosin Aristeios 2500 vuotta sitten. Muinainen Permi, Bjarma, varusti jo antiikin ajan valtiot karhun nahoilla. Talven tullen lähtevät metsästäjät metsästysmailleen ja komien kylät jäävät ilman miesväkeä moneksi kuukaudeksi. Prokop-Bogdanovin metsästysmaat, lähes 1000 neliökilometriä, sijaitsevat Pohjois-Uralin esivuoristossa Pechoran, Lisäjoen, Ilotsin yläjuoksun varrella 200 kilometrin päässä kotikylästä. Tällainen putkipyydys on valmistettu kärppiä varten. Vasta ammuttu pyy on jo kylmennyt. Prokoppi on virittänyt 150 kyyhkysansaa 5 eri pyyntipolulle.
Pyyntipolut merkitään paikallistamista ja metsästysoikeuksien todistamista varten. Tämä ei ole sopuli, vaan pehmeä käpälä, neböt kok. Eläintä ei saa kutsua, se kuulee ja ymmärtää. Tiede ei vielä pysty selittämään kaikkea, väittää Prokoppi. Metsämiehen ajatuksia ja sanoja kahlitsevat lukuisat kiellot ja animistiset tabut. Joka päivä 30 kilometriä tuttua reittiä, tuttuja eläinten jälkiä seuraten, useimmiten turhaan. Prokoppi käyttää myös eräitä ikivanhoja puuansoja, joiden esiintymisalue ulottuu ugrilaisten asuinsijoilta Virumaahan asti. Tuhannen neliökilometrin laajuisella alueella metsästysonni oli 3 kertaa suotuisa. Välillä oli yövyttävä nuotion ääressä kuusen katveissa. Aluksi olivatkin kuusi ja kuusen tyveä vasten tuotut oksat komin miesten suoja säitä vastaan. Kuusta muistuttava muoto on säilynyt myöhemmin pystyrakenteisessa kodassa. Rakovalkean liekki palaa rauhallisesti koko yön. Kitsas-soones miilab tuli öö läbi vaikse rahuliku leegiga. Leci ciarla szyrske wodzie koskiej mudzie unmelićke păragorte. Păragorte. Leci ciarla sușca colta șolci mozme borje pukșa unmăvsema. Unmăvsema. Uzem bărinăd e ce vige da șondile ce și-l versaie.